hullu perämaalta. Asfalttia, kosmista värejä. Ilmasta kärpäsiä. Onko se kärpäsiä? Matkavat Kööpenä Kristianien vapaa. Vittu kaupunkia! Onneksi automme oli lastattu. Jolta voin nauttia. Salaa. Maailman mantuja. Autoon oli lastattu myös. Valitettavasti olemme menossa jonnekin satanaiseen lentokoneeseen, jonne ei vittu voi viedä! Ihan kaikkea, jota aiomme hankkia päivänä päästä, että selviämme tästä matkasta. Tarvitsemme ruohoa nousuihin, laskuihin, erilaisia nappeja kaiken värisiin universaaleihin olotiloihin. Sekä tietysti olutta, puolikas pullo rommia. Mutta eetterin sijasta meillä on täällä tänään moottoriöljyä. Meillä on kotimaista simaa, koska on vappu. Tämä tilahan pelottaa minua huomattavasti, koska inhoan niitä kaikkia viekkaita hunajakärpäsiä, niitä viekkaita tyrannian kärpäsiä, jotka ovat olleet pörisemässä ja pärisemässä kuin mehiläisparvi tämä minun simani yllä. Mutta tämä sima on Wandering Minstrel. Ja se sopii meille erittäin hyvin tälle matkalle, tälle tielle. Ja minä pelkään sitä hetkeä, kun joudumme tähän taipumaan. Se hetki on käsin. Haluatko sinä kokea, kuinka pitkälle ja syvälle tämä sima voi sinut viedä tässä mahtavassa universaalissa sfäärissä, johon kaikki nämä värit johtavat? Joo, ootteko muuten kuullut, että mä inhoan hunajaa? Ai ette vai? No nyt mä voin kertoa, että mä inhoan hunajaa. Nyt vaan hunaja simaa. Mä inhoan sanaa sima tällaisten tuotteiden yhteydessä, koska mä tykkään käyttää tätä med-sanaa, joka on ehkä vähän lähempänä. Tätä siis ei tehdä farinisokerista ja pullahiivasta ja lyödä avonaiseen 10 litran Ortexa-ämpäriin, mitä muuten joskus saa Robin Hoodista ilmassa, että mennä jonottamaan. Sinulla olisin jo siellä. Teltan kanssa. Kotimaisen simapajan Wandering Minstrel, kuiva hunaja sima. Katsotaan 10 pinnaa käyvisteitse valmistettu hunajasima eli hunajaviini, maustettu sitruunalla ja mustaherukan lehdellä. Kotimainen tuore yritys. Media on Suomessa aivan niin pienessä marginaaliasemasta, pidän tätä niin kuin erittäin hienona tekona. Vai mitä sanoo johtaja Setälä? Pidän, nyt teidän mustaherukan lehti tuo sen ruohoisen tuoksun varmasti siihen. Mutta ulkoisesti kovin valkoviinimäinen. Se on mun mielestä mikä on hienoa, että minä en tuoksuttele enkä haista tätä hunajaa tässä ollenkaan. En maistakaan, semmoinen yhtään kuplaakaan. Mikä on mun mielestä aika hetkinen. Mä olen varmaan niin olen ollut niin humalassa, että en edes muista miltä B-nektarin. Niissä on hiilihappoa, kyllä. Eikö se kuulu siellä? Kyllä. No, tää on vähän kuin vetäis kuivaa valkkaria tälleen niinku hentona kesäpäivänä tällä isolla terassilla täällä. Lapset lähettää käydä ja katsoo mitä helvettiä nuo sedät täällä tekee. Mut on noin hyvää. Ei se oli yskä. Joo, tässä on tää kiva. Ehkä just mustaherukan lehdet tekee tosen ruohosan tai lehtivihreämmän. Siis semmosen kaikki te, jotka olette lapsena kielosta huolimatta syöneet kaiken maailman kasveja ja lehteä, tulee aivan miten hulluiksi niistä hulluruohoista ja muista sudenmarjoista. Mitä? Siis mä oon tällainen. Niin. Se on muuten väistynyt se homeen maku. Se on enemmän lehden maku. Joo, tässä on tällä jännä vähän funky kellarimaisuus tai joku. Ehkä se on... Tai se on se hunaja käväsee siinä ehkä hieman. Ehkä tästä tulee mieleen mummon mustaherukka mehu silloin, kun se on vähän liian pitkään kellarissa ja sitten koko kellari haisee niin sille mehulle ja vähän homeelle. Ja
ja sitten sä syöt niinku siitä samasta arkkupakastimesta jotain. Onko tässä mitään järkeä? Ei mitään järkeä. Onko tässä tuotteissa mitään järkeä? Hinta on 18,90. Ei kyllä mitenkään, mutta on hienoa tukea kotimaista pientuotantoa, jossa on vain yksi tie ja se on varmasti ylöspäin. Tervetuloa Mikkelerin ja 3 Floydin War Pixiin, eli siihen Black Sabbath inspiroimaan teurastamoaiheiseen läävään, jota täällä myös Panimo-ravintolaksi kutsutaan. Tämä on se paikka, jossa saat ruokaa tarjottimeen, joka lätkitään sinne suoraan lihamestarin kirveestä. Juokset kassalle, jonne maksat sen, jossa on iso kanssa muovimukeja, johon et saa mitään, vaan joudut jonottamaan vielä kerran suoraan siihen Panimon oven eteen. Tylysti, etkä saa ikinä juomista, ainakaan seuraavaan 20 minuuttiin, kun ruokasi jäähtyvät siihen minun tarjottimelleni. Aika on ehkä hieman nopeutunut. Niin, tämä tarina on tosi, elämme kuplassa. Paikka on, näytä vähän ympäristöä, niin näette. Hyvä. Vaikka voisitte kuvitella, että olen Kouvolassa, koska tää huuli vaan näyttää aivan Kouvolalle ihan yhtä kaunista, pittoreskeä, muuta kööpenhaminamaista, niin täällä siis on aikanaan lihaa leikattu ja lihasorvia väännetty ja kyljystä käännetty. Sisältäpäin laatotettu. Ei sillä tavalla, ensimmäinen näkökulma. Mietittiin myös, miksi sitä ei tule ikinä onnistunut. Miksi tämä ei ikinä onnistu Suomessa on yksinkertaisesti se, että Suomessa ei voi tarjolla hyvää olutta Panimo-ravintolassa. Siellä pitää tarjota jotain keskitien kulkijalle sopivaa pikkukivaa pilssiä ja pikkukivaa ambereilia ja muuta pikkukivaa, mutta ei mitään sellaista, mikä lyö niin naamaan kunnon punchilla ja sen jälkeen niin Mike Tyson tulee ja puree korvasta ja kaikki samaan hintaan. Hyvin kalliiseen hintaan. Mäkin juon täällä vittieriä, koska huomenna festareilla ei kuitenkaan saa mitään näin hyvää. Paikka on täynnä tanskalaisia hipstereitä, olutturuja ja muita saatanan palvoja. Ne mukaan lukien. Seuraava pysähdyspaikka oli Mikropolis vai? Kristiania. Kristiania. Sieltä semmoinen hyvä bisse, joka olisi Kristianista. Hyvää pilssiä, halpaa hintaa. Eli jotain, mitä täältä ei saa. Ja luomukeittoja. Eli tässä nyt sitten Free Floyds ja Mikkelerin kaverille terveisiä. Niin saisiko täältäkin vähän luomukeittoa ja vähän hyvää halpaa pilssiä? Ja olisi sellainen kiva kansainvälinen, mutta on kyllä aika kansainvälinen. Ehkä ihan yhtä yrttinen tuoksu. Joten matkaan siis ja hi ho silver. Ai moi! Just tällainen fiilis, että tekisi ihan matkakaljaa mieli. Kato kun sattuu olee. Viibrue, vuosikerta olut. Vitun tykki tää kuva tässä näin. 10,6 volttia. Ihan vitun hyvää. Pakko olla. Maistetaan. En tiedä kuka tätä juolee. Mä muistan, onkohan mun hepatiittirokotusta kunnolla, koska mun travel insurance kortti jossain muualla. Maistuu ihan B-hepatiitille. Se on kirvelevä jälkimakko poskipielissä. Se on sit tiukkasella lämmittävä etanoli. Mut hei, tää varmaan desifioi sit samalla niin kaiken pois. Eli B-hepatiitti, etanoli, desifiointi, kaikki toimii. Me oltiin vissiin Mikropolikseen vetämään lisää viinaa ja kaljaa sekaisin. Eli tää sopii tähän tunnelmaankin ihan vitun hyvin. Täytyy kysyä, että onkohan tää muuten sieltä lähtöisin niinku ideana tällainen niinku Tanskan malt liquor tyylinen niinku hard brew lager tai joku muu.
Pisteet 10/10, koska etiketissä on liitty. Ihan viippaa. Tuokaa viippaa. Täällä Arto Halonen, Kööpenhamin. Tavanomaisesti minä en pidä tuplaipasta ollenkaan, koska ne on kaikki joko liian makeita, liian karamellisia tai maistuu loppujen lopuksi ihan mäntysuolalta. Meillä on tässä jo lähes juotu lasi Amager Lubricated Evoque, johon on siis jotain allekarhuja ja muita pesukarhuja uitettu. Minä pidän tästä tuplaipasta, koska Jumala se tuoksu! Tuoretta humalapussia, käpyä, pellettiä puskee minun sieraimiini. Julmaa trooppista helmästä, niin tiedättekö, ensin se käpy, sitten trooppista helmäisyyttä, sitten kurjaus jää. Se häviää vaan suuhun. Juuri näin. Tämä on täydellinen tuplaipan tuoksu. Ei mitään kikkailu, ei mitään muuta ylemmästä. Minä haluan vaan käpyä ja trooppista helmästä. Unohtakaa kaikki karamellit ja muut, saattaa olla sokerikulöörit. Maku. Onko maku karamellinen tai sokerinen tai jotain muuta? Tai vain maistuuko se mäntysuolalta, niin muutamat kotimaiset tuotokset, jotka on niinku muuten ensin ihan kivoja, mutta sitten kun minä maistan sen ahavu mäntysuopa seoksen niinku sitä jälkimausta naurattaa, koeta pitää se kamera niinku vaaterissa edes vähän. Ei. Näettekö? Suupielin valuu se käpymäinen humala. Juuri sopivasti puree, ei katko päätä, ei ole mäntysuopaa. Tuoretta humalapussia, sellaista kivaa pellettimäisyyttä. Vähän trooppishedelmää puskee. Äijän perstäkin se kuvaillaan. Siellä oli jo, ei mitään. Ei ollut yhtään hyvää perstä tässä paikassa. Kivoja oluita. Tämä on hyvä olutta. Ja mennäänkö haistelemaan vähän lisää oluita jonnekin muualle. Mutta minä olen tyytyväinen, koska en pitkästä aikaa löytänyt tupla-ipaa, josta ne dikkaa aivan Simona. Simokin tykkäisi tästä. Laita se nyt kiinni, koska tästä ei tule yhtään mitään tästä jatkosta. Juokaa Amagerin Evoque.